Tällä kertaa vähän erilaista sisältöä tulossa. Tässä on mun ystävä Maru. Me ollaan lähdössä tästä Leppävaaran juna-asemalta kohti Karjaata. Me ollaan lähdössä tommosilla sähköpyörillä polkemaan tommosista rannikkoreittiä. Tarkoituksena on mennä testaamaan sähköpyörien latausasemia ja ajaa rannikkoreittiä Raaseporin ja Kemiönsaaren suuntaan. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Raaseporin ja Kemiönsaaren kunnan kanssa. Tervetuloa meidän mukaan! Ensimmäiset hiet tässä askarellessa. Täällä sitä mennään. Vettä sataa, mutta me ei olla sokerista. Saatiin tuo reitti sieltä rannikkoreitin sivuilta ladattua. Sieltä saa ne ladattua suoraan tuollaisiin laitteisiin. Onko helppo mennä? Täällä on tämmöistä asfaltoitua luksuspyörätietä. Aivan uusi asfaltti. Keli on kuin morsian. No niin, nyt me tultiin tänne Tammisaaren satamaan ja tuossa on tommonen sähköpyörien latausasema. Tää on tässä leikkipuiston vieressä. Mennäpä katsotaan, mitä siellä on. Satamapalveluita on täällä kehitetty semmosen EU-hankkeen myötä ja tässä on mukana useita kuntia, muun muassa tää Raaseporin kunta ja Kemiönsaaret. Ja tässä on tosiaan yksi tämmönen sähköpyörien latauspiste, jossa on tuolla tommosia lokerikkoja, joihin saa semmoisen koodin, että saa lukittua sinne lataukseen omat sähköpyöräakut ja kännykän akut ja muut. Ja nämä on täysin ilmaisia kaikille vapaassa käytössä. Ja sitten tuolla on tuommoinen infotaulu, missä on paikallisia palveluita. Ja sitten sieltä näkyy alueen näitä pyöräilyreittejä ja muuta semmoista matkailutietoa. Me halutaan mennä syömään, niin katsopa mitä täältä löytyy. Syöjä tuo. Tuolta löytyy ravintolat ja kahvilat. Mikä meitä kiinnostaa? En oikein tiedä. Pitää vähän miettiä. Satamaterassi Baywatch. Sulla on vähän kuraa nokassa. Otetaanpa kippis. Pyöräretkelle. Otettiin tämmöset freestyle pizzat, eli kokki teki ihan oman mielensä mukaan meille pizzat. Meillä on erilaiset. Ehtii jo vähän haukata. Todella hyvää. Joo. Saavuttiin vähän hämärällä tänne Villas Kukspakkaan. Tää on tämmönen luomutila. Tällä rakennuksella on pitkä historia tuolta 1800-luvulta saakka. Ja tää on ollut kuuden sukupolven omistuksessa tää maatila. Meillä on tuolla sauna lämpiämässä. Me mennään kohta sinne saunomaan. Siinä ne kuivuu toivottavasti huomiseksi. Hyvää huomenta täältä Villas Kukspakkasta. Meillä on ollut oikein ruhtinaallinen aamupala tässä. Nyt tässä vähän pitäisi vähitellen ruveta laittaa kamppeita kasaan ja ei meillä kyllä vielä kiire ole. Kello on vasta 20:11. Joo, ei mikään kiire. Juo vielä kahvia ja ehkä vielä vähän syödään jotain. Niin. Näitä aamupalavärkkeitä oli niin paljon, että me tehdään vielä eväät tonne matkalle näistä. No niin, nyt täällä on reput pakattu ja ollaan valmiina lähtemään. Mahat aivan täynnä ruokaa. Maru!
18 kilsaa Kemiöön. Okay. Eli pysähdytään siellä. Joo. Tuolta vasemmalle. Se on jo Kemiön tie. Meillä on poppivehje täällä. Meillä on jo yli puoliväli. Yli puoliväli, yes. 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 Terve. Me ajateltiin, että typerät on hyvä olla tauolla. Turvallisuus. Niin, on tärkeää. Turvallisuuskysymys. Mm-hmm. Saavutaan Kemiön saarelle. Mitä tuntuu olla Kemiön saarella? Akut on loppu pyöristä. Joo, ei ole paljon. Ja muijista, niin. Mutta ei enää pitkästi pitäisi olla. Kyllä on pitkät viimeiset 100 metrit. Mutta tuolla meitä odottaa buffet, illallinen ja sauna. Jes, ihanaa. Taas ehti tulla pimeä, kun emännät saapuu mestoille. Katsellaan millainen. Mistä tää on? Siellä. Tuolla Kemiössä jotkut paikalliset sanoo, että tää on porvareiden paikka. Sitten me ollaan täällä. Oi hyvänen aika, miten ihan. Mä en ikinä enää pyörä. Huomenna vaan 70 kilsaa. Tästä mä olin rakennut. Niin. Ikinä ei enää pyörän, paitsi huomenna. Tästä ollaan kuninkaallisella aamupalalla. On kuule kaikenlaista. Ei kauheasti motivaatiot lähteä työpäivään, mutta kai se siltä. Ei tässä varmaan muuta vaihtoehtoa. Motivaatio löytyy vielä. Niin. No niin, nyt meillä on kamppeet kasassa ja näytetään vielä vähän tätä Ullmansvillaa ulkopuolelta. Tää on siis Wärtsilän vanha edustustila. Tässä on nyt uudet omistajat ollut viime kesäkuusta saakka. Tässä on 8 hotellihuonetta ja en pian 10. Ja tässä on aika mieletön tämmönen miljöö noin niinku muutenkin. Täällä ollaan Taalin tehtaan vierasvenesatamassa. Tuossa on tommonen vastaavanlainen infotaulu kuin siellä Tammisaaren satamassa ja tähän on tulossa myös semmonen ihan samantyyppinen sähköpyörien latausasema. Nyt lähdetään vähän tekee pikku kierros Taalin tehtaalle ja sitten lähdetään painelemaan kohti Matildedaalia ensin ja sieltä sitten Saloon. Tuolla kukkulalla tuon keltaisen talon takana on se Ullmansvilla, missä me yövyttiin. Tässä on tosiaan tää vierasvenessä tämä ihan tässä vieressä. No mennään sinne. Kyllä pitää sanoa, että ollaan me aika kovia muijia. No ollaan. Saavuttiin Matildedaaliin. Nyt voitais etsiä meille ruokapaikka täältä seuraavaksi. Tuolla me käytiin lohikeitolla. Vettä satelee. Ei se auta, kun lähtee kohti Saloa.
terve. Tässä sitä ollaan Salon juna-aseman vieressä tässä puistossa. Just saavuttiin tähän. Ja ajateltiin tehdä tämmönen vähän pieni yhteenveto tästä meidän reissusta. Pyöräreitti on kyllä siis pyöräilijän unelma, voisin sanoa. Rannikkoreitti on tosi hyvä pyöräillä. Ja on hyvin merkitty noi reitit. Että meillä oli toki toi navigaattori, mutta ilmankin olisi varmasti ihan hyvin selvinnyt. Mut kiitos, kun olette jaksanut olla meidän mukana. Ja suositellaan kyllä rannikkoreittiä ja tälleen pyöräilijöille. Näihin kuviin ja tunnelmiin, niin se on moro.